Nouseeko se vielä? Kyllä se vielä nousee. Näkyykö sillä mitään? Vuoden eka suppailu. Ei näy. Muuta kuin ihan hienoja maisemia. Sammakko. Kävi tässä ihan tässä puun päällä. Harma kun meikärängin nähdään. Ja ne kävi kurkkissa. Niin hauska tuo kurma. Oliko siellä? En tiedä, kun loiskahus kuuluu, niin tähän voisi... Täällä on vesilintuja nuo. Yritettiin etsiä norppia lähestöllä olevilta kallioilta, mutta ei niitä siellä näkynyt. Nähtiin kuitenkin käärme, joka luikerteli esiin laiturin alta. Taitaa olla majava rakennellut tuota. Täällä on aika paljon tätä suorasta puuta. Niin jo. Tää sukeltaa tuosta välistä. Kyllä se siihen patoon vissiin tekee. Aika jännä paikka. Suorastaan pelottaa. Se voi olla, että se torppaa tuon kanavan tuosta. No on sillä ainakin tuota puuta tuossa jo valmiina. Ei ole kun laittaa vaan nippuun ja pato umpi. Tuo vesi niin matalalla, että toi on just pääsee tosta. Siis suppilaavalla. Niin. Soutuveneellä ei ehkä menisi. Ei menisi enää. Kalliomaalaukset pitäisi olla tuolla saaren vieressä tuolla päin. Jossain tossa. Ei täällä ainakaan kovin mitenkään selkeitä jälkiä näy. Semmoinen
semmonen hirvenkuva. Se mikä on siinä sen vaakunassa. Niin, varmaan se on se. Sitäkin ajatellaan, että tässä jossain. Oletko ihan varma, että se on tässä? Oh. Joo, täällä on tämmöisiä punaisia kohtia joissain kivissä, mitkä vaikuttaa, että ne vois ehkä olla. Täällä on luita. Se on se kortti tai sitten siinä on tuotu seinä. Niin joo, ehkä se, olisiko se sitten jossain tässä se? Ison männyn takana tuolla alhaalla, vai onko se vaan sitten tuommoista kalliokiveä? Niinkö se hämää, kun siellä on sitä punaista kiveä tuossa? Niin. Eikä tuosta, kato. Tuo on männyn takana. No on siinä sen näköistä, että voisi olla. Niin. Tää en tiedä. Sitten vielä kehun, mulla on rouheita. Niillä kyllä rouheita. Onko siinä nestesaippua annes laittaa? Ei, mutta täällä on sarviapilla siemen. Se on se. Kyllä. Siis maistuu ihan semmoiselta sitruunaiselta käsisaippualta. Mm. Ei tässä on paprikaa, omenaa, ananasta, sipulia. Muunnettu maisti, tärkkelys ja fruktoose. Tutut ja turvalliset. Ne. Pysyä tämmöisissä perusasioissa eikä lähteä tällaisia uusia ruokia testaamaan. Joo, kyllä se kotimainen ruoka maistuu suomalaisessa vetässä parhaalla. Ei Aasialla. Ei Aasia. Liian villi näihin metsiin. Hmm. Nyt mä menen nukkumaan. Joo, ei saa. Ja yritän saada itteni lämpimäksi.
Tuollaista kahvia. Oi, kiva. Oh. On hauskoja lintuääniä.